Minulla on kyllä kokemuksia sekä siitä, että olen itse ollut tekemässä raatoja. Aftonbladetissa päätoimittaja, niin olin mukana kaatamassa maan oikeusministeriä, mutta siitä on pitkä aika. Siitä on melkein 30 vuotta jo. Ja sitten olen myöskin ollut tämmöisen ajojahdin kohteena 2 kertaa. Ja nyt viimeisimpänä niin olen toiminut tuomarina, niin minulla on aika laaja kokemus tästä ikään kuin miten raadot syntyvät ja miten eivät synny. Sano lyhyesti vielä, että Suomen ja Ruotsin eroista, että kummassa tehdään herkemmin raatoja ja kummassa puolustetaan oikeutta herkemmin. Onko eroja? Sanoisin, että ehkä Ruotsissa tehdään herkemmin raatoja. Siis Ruotsissa tämä ajojahtitraditio on jotenkin sekä laajempi että vanhempi. Ja tällä ajojahdilla tarkoitan sitä, että niin kuin joku julkisuuden henkilö, yleensä joku poliitikko, joka asemansa puolesta on siis ikään kuin velvollinen vastaamaan teoistaan medialle julkisesti, jolla on vastuu, siis julkinen vastuu omista teoistaan, niin joku tämmöinen henkilö saadaan kiinni jostakin epämääräisestä ja sitten lähtee siis koko kopla tätä asiaa setvimään ja yleensä niin hahmottuu heti jo alussa joku tämmöinen, mä oon kutsunut ne niin kuin ajatuskuvioiksi, että ei selvitetä vaan mitä on tapahtunut, vaan koko journalistikollektiivissa syntyy tämmöinen niin kuin, tiedostamaton tai puoleksi tiedostamaton tämmöinen kuvio, vähän moralistinen kuvio siitä, että mistä todellakin on kysymys. Ei vain siitä, että mitä tämä on tehnyt, vaan siis mikä on tämän moraalinen merkitys. No Osku Pajamäki, onko se noidankehä, jos tuossa nyt oli toi Ike Kanerva-video ja Iken niin kuin lähtölaskenta ulkoministerin paikalta, tai sitten sun keissi, miten Ahnes sukupolvikirja lähti pyörimään ihan toisella tasolla, niin framilla. Onko se niin kuin, johtuiko se sinusta se sun julkisuus, johtuiko se Ikestä sen julkisuus vai mediasta? Vai onko se jotenkin semmoinen, jota voidaan keskustella täällä koko iltapäivän? Joo, mutta siis henkilökohtaisesti mä hain julkisuutta. Totta kai, jos mä kirjoitan kirjan, kirjoitan sen provokatiivisesti, mä haen sillä julkisuutta, se on ihan selvä. Eikä sitä pysty hallitsemaan, ei vaikka kuinka hyvin sitä niin kuin jotenkin kuvittelisi ymmärtävänsä. Nämä on musta vähän erityyppisiä keissejä, nämä on niin henkilökohtaisia Kanervalla ja Kantolalla ja muulla, että silloin kun mennään niin kuin parisuhdetasolle, se on paljon vaikeampi kysymys. En mä nyt oikeastaan mediaa tässä syyttäisi. Musta se on niin kuin ihan kivaa, että media myös hassuttelee, mutta kun oikeastaan viitaten tähän välikirjajuttuun, mikä oli tämä huonoja uutisia, jos sitten olisi enemmän vähän kuitenkin muuta. Ja tämä on mun mielestä kuitenkin hakusessa, että sellainen hurskas puhe niin kuin kausaalisesta mediasta, joka ymmärtää syitä ja seurauksia ja tekee hyvää journalismia, niin no jaa. Et se oikeasti kyllä niin kuin on aika reaktiivista ja nopeammin tartutaan näihin. Jos huippu-urheilija käyttää hirveästi alkoholia, jos ministeri lähettelee tekstiviestejä tanssitytölle, että nämä on joka tapauksessa semmoisia niin kuin arvokohtaamisia, että se pitäisi, niin kuin, toimittajahan näkee sen kaukaa jo, että siinä on uutinen, mutta sitten se aina yllättää niin kuin poliitikot. Niin onko poliitikoissa joku vika, onko ne vähän tyhmiä, kun ne ei ymmärrä näitä syy-seuraussuhteita? Mitä vastaa Matti? Niin, en mä tiedä, osa vallan kammareissa olijat, niin kun on tarpeeksi pitkään, niin rupeaa niin kuin elämään semmoista elämää, että heillä on kaikki mahdollista. Heitä ei kosketa mikään ja heidän moraalikäsitteensä, mitä he saarnaavat pöntöstä, niin koskettaa vain kuulijoita. Ja silloin tulee tämä ristiriita siinä monta kertaa. Sitten on tilanteista ihan niin kuin on semmoisia uusia, jotka ei niin kuin ole tajunneet sitä, että kuinka kova paikka se on, minkälaisella kaapin päällä sä oikeasti istut. Ja sitten osahan on hyvin niin kuin närkästyneen yllättynyt, mutta mielissään, että näin tapahtui.
Meillä on poliittisia raatoja, jotka on tullut asioiden myötä, Joo. tai ainakin niin sanottuja raatoja. On Arja Alhoa, Anneli Jäätteenmäkeä. Onko meillä niin puhtoisia poliitikkoja, kansanedustajia, ministereitä, että enempää näitä oikeasti asioista kampitettuja raatoja ei ole? Vai onko laiskuutta? Ruotsissahan poliitikko ei voi vetäytyä johonkin syrjään ja vastata niin kuin Sampsa Kataja, että mä en tule vastaamaan. Et se jotenkin kuuluu kyllä niin kuin työn kuvaukseen, että on esiinnyttävä, kun media kysyy. Ja sanoisin näin, että meille tuli tuon lehdistöasiamiehen kansliaan silloin tällöin tämmöisiä kanteluja, kun joku, joka oli jossakin vastuullisessa asemassa, valitti siitä, että hänen sanomisiaan oli väärennetty tai hänestä oli kerrottu ei paikkansa pitäviä juttuja ja näin edelleen. Ja jos silloin oli käynyt ilmi, että tämä ihminen oli saanut tilaisuuden vastata kysymyksiin, siis lehti oli ottanut yhteyttä ja oli toteen näytettävissä, että näitä kysymyksiä oli tälle esitetty ja se oli kieltäytynyt vastaamasta, niin silloin se valitus hylättiin. Siis niin käsittämättömiä niin kuin poliittisen toimivallan ylittämisiä on itsekin nähnyt 20 vuoden aikana, josta ei koskaan kuulunut hiiskahdustakaan. Ja en tiedä, onko se huonoa journalismia vai että ne yksinkertaisesti valtasuhteet alkaa olemaan niin kiinni toisissaan. Mitä tulee Alhoon, niin Alhoahan yritettiin jo niin pitkään kaataa. Et sitten kun tavallaan ketjussa tuli juhlaviikkoa, sitten Sundqvist ja tietysti liittynyt Alhoon sinänsä mitenkään ja sitten ERM-kytkentää, niin siinä oli keissi valmiina, mutta että on niin kuin vaikea ajatella, että sitä voisi verratakaan edes niihin juttuihin, mitä oikeasti tietää ja mitä on kuullut. Että on kai se nyt jonkinlaista laiskuutta tai sitten ei uskalleta yksinkertaisesti osua koviin juttuihin.